kysymys oli, että mitä mä tekisin, jos mulla olisi elämäni viimeinen päivä. Ei helvetti. Tämä oli vaikea kysymys. Joo, mitä tekisin, jos olisi viimeinen päivä? I think I have a pretty good answer. I don't want to be this fast. Tämä on ollut tähän mennessä jo ihan paras päivä. Me ollaan oltu syömässä mun lempiravintola Skobalissa. Ja me ollaan menossa tänään pupukahvilaan vielä. Se on kyllä ihana paikka. Pupukahvilaan menisin. Right. So, if it would be the final day on Earth, I think it's pretty obvious. I would spend it with this girl. Yeah. Well, I would want to spend it with you. Yeah. Pinäkkiä kotiin. Viettäisin aikaa rakkaiden kanssa. Siinä se. Päivä on niin vähän enää jäljellä, että mä taittelin lähteä Pirkkalaan golfaamaan. Menisin metsään, nauttisin luonnosta ja rauhasta. Että sieltä saa kaiken. Jos taas viimeinen päivä, kun mä elän, niin mä haluaisin viettää mahdollisimman paljon aikaa mun läheisten kanssa. Mä menen syömään. My last day on Earth, I'll probably have a lot of and then say sorry to everybody that I've wronged, and then just go wherever I'll be going in peace, do as many things that I haven't done before and just make peace with everybody, and then that's it. That'll be the last day. Varmaan ottaisin tavalla tai toisella yhteyttä niihin, ketkä sillä hetkellä tuntuu läheisimmiltä ihmisiltä. Soittamalla, hakeutumalla siihen samaan paikkaan jotenkin muutamalla. No mä tavallaan viettäisin tälleen rennosti niin kuin nytkin ajattelin, mutta mä tilaisin Katmanduusta ruokaa, koska se on mun lempiruoka, se on niin hyvää. Ja siitä tulee hyvä fiilis. Sen tekisin. Ja sitten kun mä tiedän, että mulla on enää hetki aikaa, niin mä menisin johonkin dramaattiseen paikkaan, ehkä missä on paljon kukkia, ja sitten mä voisin sinne niin kuin nukkua. Yrittäisin varmaan saada kaikkiin mahdollisiin läheisiin yhteyttä. Olin sanomassa samaa. Mä ajaisin mun perheen luon asuutessa aika lähellä, niin olisin perheen ja vanhempien kanssa. No, kai mä lähtisin kaljakauppaan. Perseet pakko vetää sitten ainakin siitä tapauksesta. Jos se olisi niinku miust kiinni, niin kai me lähtisin. Mutta ei se ole niin, ei se ole välttämättä sillä jo omis käsissä. No varmaan tekisin niin kuin jotakin kivaa, kävisi ulkona. Ehkä lukisin kirjaa tai jotakin tämmöistä. Ja jos voisin, niin voisin kävisi halaamassa kaikkia myös samalla, kun sanoin, että rakasta heitä. Niin, kyllä mä ottaisin siitä semmoisen. Sehän olisi hieno siunaus tietää, että se on viimeinen päivä, koska silloin sä oikeasti tekisit sen valinnan, että mitä sä haluat tehdä. Että mikä sulle elämässä on tärkeää, että onko ne ulkoiset asiat, jotka niin kuin joku ura ja koti. Että viettäisitkö sä sun päivän siivoten sun kotia tai miettisitkö, että mitä sä tekisit sun töissä paremmin ja veisit ne huolet ja murheet kotiin, vaan oikeasti niin mitkä asiat tekee sut onnelliseksi. Että mitkä tuo sun elämään semmoista täyttymystä, niin kyllä mulle ne on ne ihmiset mun ympärillä. Aina ei ole helppoa, mutta ne ihmiset, joiden kanssa mä saan olla ja rakastaa, ja ne on täällä, ne välittää musta, ne arvostaa mua, ja mä arvostan niitä ja välitän niistä, niin ne tuo sen mun elämään sen merkityksellisyyden. Niiden kautta mä saan nähdä myös itseni ja millainen mä oon. Ja niin, mitäs muuta siihen sanoa? Kyllä se on elämän tarkoitus kiteytettynä, että rakastaa kaikkea sitä, mitä on. Koska huomenna niitä ei välttämättä olekaan. No,
varmaan mä ensin ottaisin yhteyttä ihmisiin, josta mä välitän ja kertoisin, miten tärkeitä ne on. Sitten mä söisin jotain todella hyvää ruokaa, käyttäisin kaikki loput rahastani ja veisin mun äidin jonnekin pitää mun kanssa hauskaa. Je pense que je passerai beaucoup de temps avec ma famille. Je leur dirai à quel point je les aime. Et voilà, passer du temps en famille. Ottaisin kitaraa. Tai bassoa oikeastaan. Tai mandolinia tai mitä tahansa instrumenttia. Hyviä ystävien kanssa söisin tosi hyvin. Ja soittaisin niin kauan, että se komeeta tai mikä tahansa iskee maapallo ja tappaa meidät kaikki. Niin sitten mä lopettaisin se soito siihen. Tekisin ruokaa. Mä tekisin joku semmoisen final mealin, eli jotain ruokaa, mitä mä rakastan tehdä, varmaan kenialaista ruokaa. Ja sitten söisin mun perheen kanssa sen. Ja... hauskaa naiseni kanssa. Viimeinen päivä maailmassa, mitä mä tekisin? En ainakaan töitä. Se olisi varmaan semmoinen. Toki mä tykkään mun työstä, mutta mä en välttämättä tekisi niitä mun viimeisen päivän. Mä menisin mun perheen luokse mun niin kuin lapsuuden kotiin ja viettäisin mun päivän siellä mun perheen luona. Mä olis valmis lähteä tästä maailmasta. Se on tärkeä mun mielestäni. Ei oikeastaan mikään muu. Et olis valmis sitten, kun se hetki tulee. Se on mun mielipide tähän kysymykseen.